Joo. Lumen Luoni, Tampere, Ylöjärvi, Pirkkala, Lempäälä, Nokia, miten sitä sovitaankaan käteisellä yleensä edetään tai tilimaksulla ennakkoon. Ollaan yhteyksissä talonmiespalvelu@gmail.com. Nyt on satanut 20. päivä tammikuuta ihan kiitettävästi lunta ja nyt etenen kohteesta kohteeseen hissun kissu. Ennen kuin kyllä tässä kerkiää jo ilta pimenee viimeiseen kohteeseen, mutta näillä mennään, ollaan yhteyksissä. Talonmiespalvelu@gmail.com.